Niin. No niin, 3, 2, 1, mennä. 8, 1/2 pitkä vasen nopea plus. Ja 1/2 pitkä oikein nopea plus, aukee, 100. Nyppy 4, vasen nopea miinus, risteys 2. Nyppy 8. Nyppy oikea laita 6. Lyhyt vasen eri 8. Nypyltä oikee K 151. Nyppy 1. Lyhyt vasen eri 120. Nyppy lyhyt vasen helppo 4. Oikee nopee plus. Oikee nopee plus 100. Oikee täys 5. Lyhyt vasen 100 ja oikee nopee risteys 1. Lyhyt vasen, lyhyt oikee ja vasen K 8. Lyhyt oikee K 1, lyhyt vasen eri yli, lyhyt vasen eri yli 2, vasen K 100. Vasen nopee miinus, takavino 5. Lyhyt vasen 2. Pitkä oikee K. Kirjaa keskeltä ja aukee lopus. 150. Vasen täys 8. Tuplanyppy ja oikee nopee. Toisen nypyn jälkeen oikee nopee. 8. Lyhyt vasen K 4. Oikee täys miinus 100. Nyppy pitkä vasen K. Kerran lopus 8. Nyppy hyppää 120. Nyppy 4. Nyppy 200. Nyppy 5. 1/2 pitkä vasen K. Eli täällä toisen nypyn jälkeen 5. 1/2 pitkä vasen K. 150. Lyhyt oikee ja lyhyt vasen eri. Toistan lyhyt oikee ja lyhyt vasen eri. 120. Lyhyt vasen helppo ja oikee täys. 120. Lyhyt oikee K. 8. Vasen nopee plus risteys. 150. Vasen K ylös. 8. Oikee nopee plus 2 ja vasen nopee miinus yli lopus 120. Nyppy huomio oikee nopee. Nyppy huomio oikee nopee 120. Lyhyt vasen eri 6. Nyppy 1. Nyppy 2 oikee nopee miinus. Toisen jälkeen oikee nopee miinus. Täällä 120. Nyppy 2 ja vasen nopee. Nyppy 2 ja vasen nopee. 150. Tuplanyppy 4. Oikein nopee miinus. 4 oikein nopee miinus. 6. Vasen nopee risteys. 150. Nopee miinus nimenomaan. Rist 6, oikee eri, 5. Vasen K, 150. Vasen täys 120. Lyhyt oikee ja vasen täys miinus. Ja lyhyt oikee eri 4. Lyhyt vasen 1/2 pitkä oikee K alas. 1/2 pitkä oikee K alas. 2. Vasen eri. 350. Lyhyt oikee helppo ja maali.